Ja moikka moi kaikille! Moi! Ai. Tänään taas joogataan ja tänään tehdään kotka. Tiina muuten, tiedätkö mitä eroa on menestyneillä ja ei-menestyjillä yrittäjillä? No kerropas. No yleensä ihmiset luovuttaa sen jälkeen kun he epäonnistuu 3. kerran. Mutta ne jotka on menestyneitä, niin ne vaan jatkaa ja jatkaa. No niin, Ja joogassa on sama ideologia. Meillä on kuvaajana tuolla aivan mahtava 6-vuotias poika. 7 päässä. No 7. Vau! Eli tänään saadaan hieman erilaista videota kuin normaalisti, koska meillä on ammattikuvaaja paikalla. No niin, sitten lähdetään tekemään. Eli koivi yli. Ja sitten jos se kinttu kääntyy, niin laitetaan se tänne pohkeen taakse. Mä opin tämän tänä kesänä. Yes. Ja sitten vielä kädet tuohon eteen. Ja nostetaan kyynärpäitä. Ja siinä on kohta. Ja sitten käännyttää. Otetaan toisin päin vielä. Näin päin, sulla ne kädet kääntyy toisinpäin. Mä aika lailla. Noin, ja kiepottaa sitten niin toinen alta ja toinen päätä ja sitten vielä nostetaan kyynärpäitä ylöspäin. Sitten istutaan niin alas kun vaan menee. Eikö kiva? Kyllä! Näin me lennetään ensi viikkoon. Moikka moi! Moi.